Sign language is a language that uses visually transmitted sign patterns such as manual communication, body language and gestures. One sign can combine hand shapes, orientation and movement of the hands, arms or body and facial expressions. Just like in spoken languages, there is no universal language, so sign language differs between most countries. There are currently millions of people using sign language in Europe and America and even more worldwide. Despite the large user base, sign language remains one of the most difficult languages to learn. Almost 90% of all deaf people have parents that can hear. Still almost no one has understanding what it means to be deaf. Let's take a quiz. Ready? True or false? Deaf people live in a silent world. Having a deaf child is a tragedy. All deaf people would like to be cured. Sign languages are dependent on oral languages. Answer to every statement is false. Now, let's take a look at few issues about learning sign language. First, let's think about writing it down for later use. How would you write down something like this? There is no established system of writing down sign language. Although some optional methods do exist, they are not very well suited for the lexicon of sign language. Viittomien ylösmerkitseminen kirjaan paperille, siis kirjaimin, on todella haastavaa. Eli mä saan uuden viittoman ja mun pitää nopeasti kirjoittaa siihen muutamalla sanalla ylös se viittoma. Ja sitten esimerkiksi kuukauden 2 päästä mun pitäisi palata siihen samaan viittomaan, niin mun voi olla todella vaikea muistaa, että miten tää viittoma meni. Adding signs to Signbook is as easy as possible. You probably already know how to do it. Then what about learning all the new signs? How would you study something like this? It's quite difficult to read and understand all the different markings. Not to mention the natural learning obstacles compared to language learning during childhood. Adults have more trouble in remembering all the signs. Tällä hetkellä meidän vaihtoehdot on tällainen viittomakielen kuvasanakirja, missä on siis tosiaan kuva ja nuolet. Ja sitten ei saa kauhean hyvää käsitystä. Ja sitten on olemassa jotain pääasiassa niin kuin vanhoja VHS ja tällaisia. Ja sitten netissä on tällainen suviviittoma. Mutta tämä, mitä nämä nyt tekee, vaikuttaa paljon helppokäyttöisemmältä ja nopeammalta. Ja just se, että se on suviviittomissa saa rajoitettu määrä viittomia, niin tänne voisi kaikki itse lisätä niitä. Based on a study we made on sign language in Trelleborg students, 85% of people trying to learn sign language aren't happy with the current methods. After presenting our solution, 98% thought that Signbook would ease the studying of sign language, and they would use it if it was available. The user interface we built is incredibly fun and productive. Where would you start looking for the signs you want to learn? Books, VHSs? Online video dictionaries would be the best way to go if they weren't closed and so constricted. Thousands and thousands of people are going to be instantly familiar with it, and it keeps getting bigger and changing all the time. Users will be rating the content to ensure quality. Sign language dictionaries are usually closed, so they lack the possibility to add or evaluate the content. Signbook is an open platform that collects even the most special of vocabularies. With
the social media elements, it's really fun and easy to keep in touch with your friends and co-workers while learning. Nyt opetukseen liittyy monia tämmöisiä semmoisia ongelmia, että ei ole kauheasti opetusmateriaalia ja sitten opetus on hyvin perinteistä, eli oppilaat on luokassa ja opettaja opettaa. Ja hirveän usein opiskelijoilla on ongelmia sen kanssa, että miten he merkitsee ylös ne viittomat, joita tunneilla tulee. Ja se vie opetuksessa aikaa. Et tosi usein mä oon haaveillut siitä, että olisipa joku semmoinen systeemi, että kun opetan, niin pystyy siinä samalla ne viittomat, että opiskelijat saa itsellensä kotiin materiaalia. Ja nyt tämä Signbook, niin se tavallaan tuntuu tarjoavan semmoisen mahdollisuuden. Se on semmoinen ohjelma, josta mä oon todella iloinen. Se on mahdollisuus, jota voi hyödyntää meidän opetuksessa. Ja se on siis hyödyntää nykyaikaista opetusteknologiaa, on siinä mielessä ajankohtainen ja mun mielestä auttaa parantamaan opetuksen laatua ja parantaa myös opiskelijoiden oppimistuloksia, oppimismahdollisuuksia. Näin mä ainakin toivon. Signbook is the best learning experience, the best education tool and absolutely the best way to view and share sign language.